Bonjour. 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 Kas tuolla leipurito leipää jälleen, kuin ennenkin ne myydäkseen. Niin kuin joka aamu hän leipo leivän lämpimän kylän asukkaille näin. Huomenta, Bell. Huomenta, monsieur. Minne matkaan? Kirjakauppaan. Luin juuri aivan ihanan kirjan pavun varresta ja hirviöstä. Hauskaa. Marie, sämpylät, pian nyt! Ja tuossa kulkee taas se outo tyttö, niin mulle selvittäisi tämän. Yksi aina yksinään. Ilman seuraa taas hän jää. Mutta silti kiltti tyttö tämä vee. Bonjour. Hei taas. Kuinka te voitte? Bonjour. Hei taas. Sä miten voit? Miksi en mä saa? Ne liikaa maksaa. Bell. Huomenta. Toi lainakirjani takaisin. Olipa nopea. Voi, olin malttamaton. Onko tullut uusia? Ei sitten eiliset. Ei se mitään. Minä otan tämän. Tämänkö? Luit sen jo kahdesti. Se on suosikkini. Kaukaisia maita, miekkataisteluja, taikuutta, naamioitunut prinssi. Jos pidät siitä niin paljon, se on sinun. Mutta... Ehdottomasti. No, kiitoksia. Kiitoksia paljon. Kas tuossa kulkee taas se kumma tyttö, ken meille selvittäisi sen. Miksi silmät unelmoi? Ja vain kirjaan katseen loi. Mikä arvoitus on meille tämä Bell? Kuinka onkaan kaunis, tämä kertoo kuinka. Jos on niin kaunis, kas niinhän on tuo tyttökin. Mutta takaa kasvojen löydät ujon tyttösen, hyvin toisenlaisen kuin ne muut. Olet maailman paras ampuja. Näin on. Sinä päität kaikki pedot täällä. Ja kaikki tytöt samoin. Totta puhut. Ja minä iskin katseeni häneen. Keksiä tyttären. Hänet näin. Onnen tyttö, jonka otan. Hän on kaupungin kaunein neito. Tiedän. Juuri siksi hän on paras. Ja minä nappaan hänet. Tietenkin joo, mutta kun... Jokosta hetkestä, kun näin mä neidon, mä hänet sieväks huomasin. Tämä kaunis neitonen musta löytää vertaisen, ja mä tahdon nyt jo nopsaa naimisiin. Voi ei, voi voi, mä hänet tahdon, myös jättää, hän sepä on. Voi voi, voi ei, mä tuskin kestä. Nyt teiltä pois! Eipä on pehmeä! Voi täytyy olla muutakin kuin tää! Jo kohta järjestän mä meille! Ei katsos tuossa mene!